Hei, tervetuloa solu- ja molekyylipykän perusteiden pariin, jossa nyt jatketaan näiden entsyymien toiminnan tarkastelua kahdella systeemillä. Ensin sitä, että sen entsyymin pitää liittyä siihen aineeseen, jota se rupeaa muokkaamaan, ja sitten sen pitää muokata sitä, että miten se katalyyttinen reaktio siinä, miten se nopeuttaa sen reaktion tapahtumista. Ensin katsotaan se entsyymien kiinnittyminen. Sen pitää kiinnittyä lähtöaineeseen, muutenhan se entsyymi ei tietenkään toimi, ja yleisesti tätä lähtöainetta me kutsutaan substraatiksi. Tämä idea siinä on se, että se entsyymi kiinnittyy tähän substraattiin, jolloin muodostuu tämmöinen entsyymi-substraattikompleksi. Ja me voidaan kirjoittaa sille tasapainovakio, mikä kertoo sitä, että se substraatti voi myös lähteä siitä irti siitä entsyymistä, ilman kun se entsyymi ehtii tekemään sille mitään. Mutta jos se ehtii sillä tekemään, niin sitten me saadaan tämmöinen reaktionopeus siitä, että tästä substraatista tehdään tuotetta. No, miksi tämä kiinnittyminen on niin olennaista, on se, että tämä on useimmiten kaikkein hitain vaihe. Ja silloin tämä reaktionopeus riippuu siitä, että paljonko meillä sitä substraattia on, ja siitä tasapainovakiosta. Ja silloin me saadaan tämmöinen Michaelis-Menter-yhtälö, joka kertoo sen reaktion nopeuden, kuinka nopeasti me sitä tuotetta ruvetaan tekemään. Ja huomataan, että jos meillä on sitä aika pieniä määriä sitä substraattia, tuolta vasemmalta oikealle kasvaa substraatin määrä, niin silloin tämä reaktionopeus kasvaa tosi voimakkaasti. Sitten jos sitä substraattia on tosi paljon koko ajan siellä, niin silloin se reaktionopeus ei enää kasvakaan, koska nyt se entsyymi toimii niin tehokkaasti, kun se vaan pystyy siellä toimimaan. Ja monesti soluissa näiden entsyymien tämä tasapainovakio on yli 100 kertaa enemmän kuin sitä substraattia, sitä raaka-ainetta siellä on. Jolloin, jos sitä substraattia tulee yhtään enemmän, niin silloin tämä entsyymi toimii nopeammin. Ja silloin se muutetaan nopeasti tuotteeksi. No, miten tämä sitoutuminen tapahtuu? Se entsyymi sitoutuu tähän substraattiin tämmöiseen aktiiviseen keskukseen, ja usein tämä on tämmöinen taskumainen uure, jossa on muutamia aminohappoja siitä entsyymin sekvenssistä. Ja ajatellaan, että tämän substraatin ja aktiivisen keskuksen muoto vastaa toisiaan. Ja aiemmin ajateltiin, että tämä vastaa ihan suoraan toisiaan, jolloin oli tämmöinen avainlukkomalli, joka tarkoitti sitä, että se pintarakenne on ihan suoraan sopii siihen substraattiin. Ja tämä on tämmöinen perinteinen yksinkertaistus, kun taas nykyään on tämmöinen indusoitu sopiminen ajatellaan. Eli että tämä entsyymin muoto pystyy muuttumaan. Ja tämä on tullut oikeastaan sen jälkeen, kun näitä entsyymeitä on ruvettu enemmän ja enemmän määrittämään niiden rakenteita niin, että me laitetaan se substraatti sinne mukaan. Huomataankin, että hei, tämähän onkin vähän erinäköinen silloin. Eli tämä muoto muuttuu, mikä indusoi sen reaktion. Eli tämä avainlukkomalli yksinkertaisestuna on se, että silloinhan me periaatteessa voidaan pelkästään sillä, että me tunnistetaan, minkä näköinen se substraatti on, niin vollaan me voitaisiin etsiä sellaisia koloja, joihin se sopisi. Ja saataisiin silloin tämä entsyymisubstraattikompleksi siihen kiinni. Mutta indusoidussa sitoutumisessa, niin silloin tämä entsyymi muuttaakin pikkasen muotoa, jolloin aminohappo, joka on tuon A:n kohdalla, niin siirtyykin. Ja silloin tätä ei pystytäkään tämän substraatin avulla niin helposti arvaamaan, että hei, mikäs, millaiseen kohtaan tämä liittyy. Ja nämä meidän havainnot, mitä on havaittu sitten, kun on katsottu näitä atomirakenteita, entsyymi ilman substraattia, entsyymi substraatin kanssa ja niin edelleen, niin huomataan, että ne vaikka kääntyy siihen substraatin ympärille. Ja silloin sieltä tuleekin vähän kauempaa olevat aminohapot, jotka voi vaikuttaa tämän substraatin toimintaan. No, sen jälkeen päästään tähän katalyysiin. Eli tapahtuu tämä katalyysi, minkä jälkeen tämän tuotteen pitää irrota. Jos se ei irto, niin me ollaan pulassa. Silloin tämä entsyymi pystyy pyöräyttämään vain yhden molekyylin. Ja yleensä tämä substraatti kiinnittyy vaan vety- tai ionisidoksilla, koska muutenhan tämä ei enää oikeastaan irtoisi, jos se laitettaisiin jollain rikkisilloilla tai jollain muulla tämmöisillä tiukoilla sidoksilla kiinni. Ja tässä aktiivisen keskuksen nämä tietyt sivuketjut katalysoi tämän reaktion
siitä substraatista tuotteeksi. Ja nämä, tietenkin tämä katalyysi voi tapahtua molempiin suuntiin. Ja silloin se riippuu, kumpaan suuntaan se menee, siitä, että paljonko niitä aineita on, ja sitten siitä, että mikä tämä sisäenergian ero siinä on. Miksi tämä aktivaatioenergia on sitten alhaisempi silloin, kun meillä on tämä katalyysi tai katalyytti olemassa siellä? Meillä on muutamia vaihtoehtoja. Meillä voi olla se substraatin asento juuri oikea niin, että toinen molekyyli, joka pitäisi liittyä vaikka siihen, se tulee just oikeasta kulmasta siihen, jolloin me saadaan se reaktio tapahtumaan. Toinen vaihtoehto, että me voidaan vääntää tai venyttää sitä molekyyliä siinä. Ja silloin ne taivutetaan kemiallisia sidoksia, tulee rasitusta ja niin edelleen, silloin ne katkee tietenkin paljon helpommin. Tai me voidaan sitouttaa sinne, tai se voi sitoutua kovalenttisesti vähäksi aikaa tiettyjen aminohappojen kautta, ja se voi vaikuttaa siihen, että se pysyy ainakin paikallaan. Ja sitten me voidaan muokata myös mikroympäristöä. Meillä voi olla pikkasen erilainen pH siellä aktiivisessa kohdassa, ja sehän muuttaa sitä, että miten ne protonit liittyy. Ja samalla tavalla meillä voi olla siellä metalliioneja, jotka ottaa tai antaa elektroneja. Eli idea tässä nyt on se, että tämä substraatti ensin kiinnittyy aktiiviseen kohtaan. Tämä oli se hidas kohta, ja ne sidotaan heikoilla vuorovaikutuksilla. Tämän jälkeen se aktiivinen kohta alentaa sen reaktion aktivaatioenergiata ja nopeuttaa sitä reaktiota. Ja silloin se substraatti saadaan muutettua tuotteeksi. Ja tämän jälkeen se tuote pitää saada siitä irti, minkä jälkeen se aktiivinen kohta on taas valmis ottamaan uuden substraatin. Ja jos me muistetaan edellisestä videosta, kuinka nopeasti tämä pyörii, jos tämä pyörii niin kuin 1 000 000 kertaa sekunnissa, niin on se aika vauhdikasta. No tähän entsyymin aktiivisuuteen vaikuttaa hirveän paljon olosuhteet. Meillä esimerkiksi ruoansulatus saadaan tapahtumaan säädellysi sille, että me voidaan muokata sitä, kuinka aktiivisia erilaiset entsyymit on. Ja näitä on muutama asia, jotka vaikuttaa kaikkien proteiinien toimintaan tosi paljon. Toinen on lämpötila ja toinen on pH. Mutta usein näillä entsyymeillä näillä on aika tarkasti se, että mitkä on ne optimiolosuhteet, jotka suosii sen entsyymin toimintaa. Tietenkin lämpötila vaikuttaa kaikkiin reaktioihin. Eli meillä nämä kaikki substraatit, aktiiviset keskukset, kohtaa toisensa useammin, ja niissä on useimmiten niin on tarpeeksi aktivaatioenergiaa, jotta se aktivaatioenergia ylittyy siinä. Mutta tietenkin ongelmaksi tulee lämpötilassa se, että jos se lämpötila on liian korkea, niin sitten ne proteiinien sidokset muuttuu epävakaaksi ja ne proteiinit denaturoituu, eikä ne sitten enää toimi. Ja sitä varten meillä on nämä entsyymit ja samoin kuin muutkin proteiinit on aika lailla muokkautunut evoluution tuloksena, eli meidän entsyymit toimii parhaiten 37 asteessa. Sitten meillä on tiettyjä lämpöä sietäviä bakteereita, joiden lämpötilaoptimi onkin 77. Ja vastaavasti meillä on olemassa vaihtolämpöisiä, jotka pärjää hyvin kylmässä. Meidän omat entsyymit saattaa lopettaa toiminnan jo huoneen lämmössä tai 10 asteessa. Mutta entä sitten, jos jonkun eliön pitää pärjätä sillä, että sen ruumiin lämpötila on lähellä 0? Silloin se entsyymin toiminta, lämpötilaoptimi pitää olla hieman erilainen. Ja vastaavalla tavalla pH vaikuttaa. Meillä on erilaisia entsyymeitä, monesti ne entsyymien pH-optimit on aika lailla tuolla neutraalilla alueella, mutta esimerkiksi meillä on näitä ruoansulatusentsyymeitä. Meillä on vatsalaukussa toimii pepsiiniä, joka pH-optimi jossain 2 vaiheella. No siellä on sitä suolahappoakin paljon. Sen jälkeen ruokasula menee tuonne ohutsuolen puolelle. Sieltä saadaan karbonaattia sieltä haimasta ja sitten me saadaan sieltä lisää näitä entsyymeitä. Me saadaan trypsiiniä, jonka pH-optimi onkin siinä 7-8 kieppeillä. Kiitoksia.